No erittäin hyvillä fiiliksillä, että kesällä pääsi sopivasti irti jääkiekosta ja kevät tehtiin kovasti hommia, että pystytään kehittyä. Ja on ollut upea nähdä joukkueen ja tässä 3 viikkoa, kun on tehty töitä, niin semmoinen oikeanlainen raikkaus ja intohimo ja tekemisen meininki paistaa joukkueesta ja hyvä niin. No ennen kaikkea semmoinen yhtenäinen loppuun asti yrittävä, dynaaminen ja luisteluvoimainen joukkue, josta löytyy sopiva määrä taitoakin. Että siinä ehkä niitä isoimpia adjektiiveja, mitä haluaa nähdä, ja semmoinen voiton tahtoinen ja oikeanlainen niin kuin nälkä paistaa läpi, niin silloin varmasti tulee hyviä asioita tapahtua. Toni ja Terhi Mets Mindgame-firmasta niin aloitti niin kuin urheilupsykologina meidän joukkueessa. Ja enemmän semmoinen niin kuin tarkoitus, että kaikki nivoutuu yhteen, on se fyysinen, henkinen, pelillinen, mutta myös se, että pelaajille niin kuin semmoinen tarvittava tuki ja apu, ja se on aika yleistä jo nykypäivänä, että se on meillä vielä Kärpistä puuttunut, niin nyt semmoinen niin kuin Tonin tulon myötä, että hän on niin kuin kerran viikossa tässä yleensä maanantait mukana ja jollain pelireissuilla, ja sitä kautta vähän taustakyselyä ja jokainen pääsee vähän tutustumaan Toniin, ja sitten ketkä haluaa vähän enemmän sille puolelle niin kuin apuja, että kuitenkin kyse on aika itseluottamuslajista ja paineensietokyvyistä ja hetkessä elämisessä, niin varmaan niissä niin kuin koin, että varmasti meidän pelaajat saisi enemmän apua ja sitä kautta niin vastaanotto on ollut tosi positiivista. No joo, no ensimmäiseen kysymykseen niin pahalta tuntuu, että et turha sitä on niin kuin kieltää. Se, että toinen asia taas, niin sun pitää itse ymmärtää, missä ammatissa sä oot. Että Suomen suosituin urheilulaji, joka toinen päivä 5000 henkeä tulee katsoa, kuinka sä teet työs. Ja tietynlaisia niin kuin keinoja, että mä en ole missään sosiaalisen median kanavissa, ja sit kun alkaa playoffit tai joku tämmöinen kisat, niin en mä seuraa mediaa, koska kyllä mä tiedän, että mä sieltä niin kuin siinä hetkessä saa minkäänlaista positiivista ja muuta. Ja mutta varmaan se on niin kuin jokaisessa nyt jotenkin tuntuu, niin kun mä katson kesän tuossa vaikka politiikkaa tai muuta, niin jotenkin se tuntuu, että onko meillä niin paha olla, että mä ymmärrän kritiikin, mitä esimerkiksi Kärpät ansaitsi ja mitä itse ansaitsi viime kaudesta, mutta se, että semmoinen negatiivisuus ja semmoinen sen niin kuin lietsominen, niin se ei jotenkin niin kuin omaan arvomaailmaan niin kuin oikein mahdu. Ja miten mä sitten yleensä käsittelen, niin kuin, että miten pää pysyy, niin mulla on ollut paljon erilaisia työnohjaajia, urheilupsykologi, siis Metsin Tonin kanssa on tehty paljon yhteistyötä, mulla on pari muutakin ollut aina välillä, että pystyisi niin kuin uusia asioita ja paljon kirjoittelen itsekseni, että saa ne ajatukset pois tuolta korvien välistä. Ja sitten on ystäväpiiri ja monesti niin kuin sitten kuitenkin ne, että on sitten kuitenkin se elämä ja Late on höyrähtänyt jääkiekkovalmentajaksi ja se tekee nyt. Ja, mutta tämmöistä tämä on, välillä voitetaan, välillä tulee turpaa, mutta myös sekin, niin kuin, että ehkä se kuitenkin sitten kun menee huonosti, niin sen kun uskaltaa käydä itsensäkaan läpi, niin rupeaa huomaamaan, niin kuin, että pitää pystyä kehittyä ja kohdata myös ne negatiiviset asiat. Jaa, sitä kun en ole kyllä, en tiedä mitä tekisin, kun 17-vuotiaana on höyrähtänyt tähän. Että kyllä se varmaan jotain, kun niin sosiaalinen ihminen ja haluaa ihmisiä ympärille, että jotain sillä puolella. Mutta en osaa kyllä sanoa tuohon yhtään mitään, että mitä se voisi olla. No on tullut, että kyllä me selkeästi ollaan mietitty, että me saataisiin pelinopeutta lisää ja sitä kautta tarjontapelaamista, nopeampaa tilan voittamispelaamista, jos puhutaan hyökkäyspelistä ihan puhtaasti. Ja sitten taas myös pelinopeutta niin kuin puolustussuuntaan, että kuinka nopeita me reagoidaan menetyksiin, päästään paineeseen, kuinka hyvin meillä tulee takakarvat, miten meidän pakit pystyy pelaamaan tiiviinä ylhäältä asti. Ja kyllä sinne niin kuin ollaan mausteita tuotu. Ja pelihän on peliä, että sit peli välillä pyytää, että välillä pitää pelata vähän kontrollin kautta ja keskustahallinnan kautta, mutta kyllä se niinku toivottavasti se näkyy myös meidän pelaamisessa, että kyllä me ollaan sille puolelle tuotu ja kun puhutaan tasakenttäpelistä, niin selkeästi uusia mausteita. Joo, hyvä kysymys. Toivottavasti ollaan kiekottomana aktiivisempia ja muuta, että ei riitä se kiekon hallinta ja kiekossa pysyminen ja ehkä niinku se on ne päättäväisempi kuitenkin ja sitä kautta niinku tehokkaampi. Mihin kuuluu myös tietenkin erikoistilanne pelaaminen isossa osassa, mutta myös niin kuin 5-5 pelissä, niin hyvä. Halutaan olla ehdottomasti kiekottomana aktiivisempia niin puolustuspelissä kuin hyökkäyspelissä. No mahdollisuuksia ainakin saa. En mä tiedä saako peliaika, sehän riippuu sitten heistä itsestä ja muuta, että mitä esitykset on. Että Antti Roikola viime kausi, niin hyvä mestiskausi, ensimmäinen täys mestiskausi ja pystyi siellä vakiinnuttaa pelipaikkansa. Ja varmaan nyt, niin kuin, nyt on sitten se seuraava steppi, että raivata itselleen peliaikaa tosta. Ja pianinia meillä on tehty ihan tietoisesti
myös tilaa tuohon meidän pakistoon, että tiedetään lahjakkuus ja NHL-sopimus ja 20 kisat yksi tavoite ja tullaan. Pieni Niemi on niin kuin hyvässä moodissa ja hyvässä mun mielestä aikataulussa tulossa koko ajan. Ja sitten kuitenkin niin kuin tässä hektisessä yhteiskunnassa heti kaikki mulle tänne, niin vuoden pelaat U20, niin se on jo pelattu, niin toivottavasti se ei hirveästi niin kuin tuu tavaksi, että kyllä ne tylsältä kuulostaa, ne tunnit pitää saada täyteen harjoittelulle, että sun pyramidin pohja on niin vahva, kun sä lähdet huippu-uraa tekemään, ja onneksi on paljon hyviä esimerkkejä ja muuta, että Sebastian Ahokin vielä jäi yhdeksi ylimääräiseksi vuodeksi ja meni suoraan, niin rupesi pelaamaan NHL, mutta tietenkin puhutaan ihan huipputalentista, mutta no kyllä se varmaan tuohon niin kuin meidän päästä katsottuna ne vasen hyökkäysaloitus, eli leftin aloittajia on yleensä vähän enemmän kuin raitia ja leftin pelaajia on enemmän kuin raitteja, niin kyllä siellä yleensä one-timerit ja aloituskuviot ehkä toimii vähän paremmin kuin toiselta puolelta, mutta ehdottomasti hyökkäyspäästä. No yritän sitten, kun ne illat kun on kotosolla ja muuta, niin viedä lapsia harrastuksiin ja tietenkin kesäisin tykkään pelata golfia. Hienoa, että vaimo ja poika kiinnostui golfista, niin on jotain yhteistä, ettei äijä ole talven pois ja kesän pois, että on yhteisiäkin harrastuksia. Mäntymä on Ville, meitä kovasti juoksuttaa joka päivä, tuntuu aika pahalta näin kesän jälkeen. Ville on niin hyvässä kunnossa, että se tempo on aika kova tuo lenkeillä. Että vähän sellaista narinaa kuuluu ainakin päävalmentajalta, että voisiko olla lyhyempi lenkki tänään, mutta hyvä, että Ville ei anna löysää yhtään. Ja leffoja välillä kattelee ja tykkään pitkiä kävelylenkkejä myös tehdä tuo Oulun jokea kiertelen ympäri ja muuta kattelee, niin siinä jotenkin niinku saa ajatuksia vähän rullaan paremmin. No tarvii sanoa, että mä en kyllä edes oikein mitä ne soittaa pelaajat, mitä välillä kuulee valmentajakoppia ja muuta, että kyllä mä vähän rauhallisempia itse kuuntelen, ihan Suomi, ihan iskelemään sen muuta, että mutta hyviä niin kuin mitä varmaan tulee kuunneltua, niin Lauri Tähkää ja mitä nyt kaikkea jo, Söreilovuudia, välillä Topi Sorsa koskee. Yksi tarvii kyllä myöntää, niin yksi mikä on noussut vähän hitiksi, niin on toi Porttion poissi on ollut aika hyvä meno, jalkaa vipattaa hyviä, mutta ne on vähän semmoisia korvamatoja. Joku taisi sanoa, että en olisi ikinä uskonut Porttion poissi, mutta siinä on semmoista niinku positiivista hyvää drivea ja tykkään se yhtä, sillä lailla niinku, niillä on semmoinen ehkä, mitä tarvittaisiin lisääkin.